sähköteknikot lähdössä sitten Berliiniin. Lindholmin bussilla. Tämä se on meidän bussikuski, joka tässä antaa mulla vielä seurustelee jonkun naisen kanssa. No niin, nyt sitä ollaan sitten Tukholmassa ja tuolla hemmetin Rohjolla sitä tänne tullut. Pojat ne siinä kaljalla, ja kun tupakalla ovat. Kuski siinä vasemmalla. Ja onhan siinä sitten muitakin tuttuja. Älä nyt niin paljon ota minusta kuvia, hei. Sun nauha menee kaikki yhteen jätkää, hei. No se verran komeempi katso sulla. Meinaat, että tulee kunnon väriskottaa silmistä suurennuksella. Se on meitä tuolla jäsen. No niin. Lopetas nyt, että pääsee bussiin. Minulla toisiltana kuule kävi semmonen homma, että persilit jäivät koppiin, kun me illalla söin. Ja yöllä tuli vattan särkyä. Mä katson, mitä sinne jäi. Persilet lilli siinä pinnalla, kato, tuli kaikki kerrallaan. Mulla oli ihan sama juttu sun armeijassa, niin kuukausityöläinen vitseni armeijassa olisi mupattiin B-mieheksi, kun mä olin liian laiha. Sä oot edelleen, mä oon vähän huolestunut sun suhteen. Nyt mulla on aina ollut ongelmia. Sä oot korkeintaan C-mies nyt tällä matkalla. Ja pannaan siihen kaksois-V eteen. Pannaan siihen kaksois-V eteen, WC-mies. Se on luokitus nyt. Joo. No nyt kyllä palaat. Liikenne- ja toimiston ja kiinnityskeskuksen toimistokameroista maailmassa. Sitten mä tein sen. Kesäkuun puolivälissä. Sitten mä läksin lomalle 4 viikkoa ja rengasin puolivälissä sinne takaisin. Ja sitten mä tein paloilmoitin keskuksen sinne Uusissa-Kunilla Marikolle. Ja nyt tein tämän vuorokausihuoltohalliin. Ja mulla oli just sähköisen tarkastus oli just perjantaina. Lummia yritin saada sinne. No niin, Lentsikomuseoon tässä ollaan menossa. Kiitoksia. Joo, kappale Katso, jos me käytäisiin aamupalalla syömässä tuossa Linköpingin keskustassa.
Sitten tultaisiin uudestaan tähän. Aikaahan meillä on. Meillä on 12 tuntia aikaa. Onko sitä riittävästi? 400 kilometriä aika paljon. Enää jäljellä. Joo, okei. No juu, no hei, sehän on ihan hänestä sitten periaatteessa kiinni. Siinä kollegat touhuu kameransa kanssa. Minä oon käynyt. Hiruu vieköön, kun tuo aurinko paistaa. Kuka on käynyt Tikkakoskella? Siellä on myöskin Keski-Suomen. Tikkakoskella on Keski-Suomen ilmailumuseo. Eihän sitä ollut, että se nyt on kentällä nyt, kun on käynyt siinä uudestaan. 10 kruunua on sitten. Tämä on Mauri tämä. No siinä elementin vastaava, kun lentokentälle mennään, niin käytetään Alla poikkan, hei! Hei kaverit! Sopii semmonen järjestely, että nyt tehdään, kun tässä on tätä väliaikaa, niin tehdään niin, että käydään vaikka mutustelemassa tai juomassa kahvia tai mutustelemassa tuossa jossain lähellä on joku tämmönen hotelli tuolla, Scandic-hotelli tuolla jossain. Ja tullaan sitten 12 tähän ja ollaan tunnin verran tästä ja sekataan tää homma ja sitten lähdetään jatkaa matkaa. Meillä on niinku aikaa sitten ja Pussinkin suostus, että jos olette sitä mieltä, niin... Niin. Syödähän ei ole Eikä juoda. Niin, okei. Meillä ei kuitenkin aikaa, niin se on mahdollista, että voidaan ottaa noin iisisti, koska meillä on lautta lähtee 23, niin meillä on todella aikaa tässä. Kaikki pitää näkyä. Tässä nämä perhanat on kaikki rivissä. Näin. Ai kun on kauniisti. Ja pulina on hirveä. Joo, toivottavasti. Jokainen vuorosta. Kai sä pidetään sitä kameralle niin. Tulisi ääni mukaan. Tällä pidetään. Punainen tähtikin tuolla takaa, tuttu vähän ylemmäksi. Ai joo. Tässä on Lentsikahallissa ollaan käymässä. Tuota pitäisi löytyä ihan suomalaisella hakaristilla varustettu kone. Tuolla on. Kyllä mä olen rohkeita miehiä, että mä olen saatana tyydyksi, että on lähtenyt. Tuolla on toinenkin suomenkielinen kone tuossa paikassa. Tässä se meidän bussimme on sitten tulossa laivasta ulos ja taitaa ottaa perää kiinni. Ja tässä Rostokissa ollahan. Tiedä siellä. Eikö ole katettuja käytäviä ja näitä paviljonteja? Tämä on meidän takia sieltä se meidän bussi tulee. Ja tonne menee. Hei vaan Mauri.
videot rikki. Eikö nyt eilen tullut tarpeeksi? 3 tuntia talvisella. Näin käy jo, se ei ole suuri, kun on pillannut tolla tavalla. Mitäs täällä sitten 108? Se on 3. 442, 150. Mitä ne nyt ajaa sitten? Ei lähte teliä. Tarkoittiko se niinku penni? 1. Mistä nyt katsotaan? Tässä on auton tankkaus Rostokissa. Ja tässä me on tämä meidän matkanjohtaja ja yllättäen hän ottaa Fantaa. Pojat lähti tonne tupakalle. Tankki täyteen. Berliin. Joo. Joo, tai toisella puolelta ja noustaan sitten joo, sieltä itäpuolelta. Niin. Joo, se näyttää nyt. Jaa, me tullaan sieltä ylhäältä. Joo, voihan me mennä itäpuolelta, kun minä en ole monen vuotta siellä kulkenut. Aina vaan länsi. Niin tosta. Joo, se on. Tekis tietäis, meidän Hotlahan on jossain tällä puolella kuitenkin täällä. Sillä. Sunnuntai-aamuna kello 9 maissa moottoritie Rostokista Berliiniin liikenne on hyvin vähäistä. Kyllä totta minulta on. Että vielä minä ottaa. Oliko sun kotimainen omena? Koto. Oli sen näköinen. Joo. Tässä sitä ollaan sitten pissatauolla taas vaihteeksi. Meidän hotellimme sitten on. Tuosta löytyy Ankkerin pizzeria. Noin, jossa me tulemme viettämään monia iloisia päiviä ja iltoja. Joo. Hotelli nyt ei ole kaksinen, mutta eiköhän sillä pärjää. Nämä kuvat on meidän hotellin takapuolelta. Hotelli sijaitsee veden rannalla arvokkaasti
rakkaan näköisellä tontilla. Hotelli löytyy tuolta metsän viimeksestä. Siinä. Espoo Ankkeri. Muuten ihan hieno paikka, mutta kyllä nämä nurkat on vähän niin ja näin. Niin ja näin hoidettuja. On pelastusvehkeetkin on tuossa. Tuo niin kuin tulipalo tulee. Siinä koko kierro. No, ravintola mainos. Ja näiltä mereltä päin katsottuna ravintolamme löytyy tuo Ankkeri. Tässä on muutamia kuvia Tekniikan museosta. Tämä on hyviä, mies yrittää mennä karkuun, mutta no tonne meni persana. Tää on ihan tuttuja miehiä. No tulipahan se sieltä takaa. Syö. Se on paikallinen kollega filmailemassa tätä herraa. Hieno lattia. Also wenn Sie mal einen Tag, okay, in English, if you have one day vacancy here in Berlin, and it will be good sunshine and really warm, we are now in the autumn season, it is quite normal this temperature. But if there will be sun, clear sky, please use the day and go outside Berlin to the direction of Wannsee and Potsdam. Beautiful, beautiful garden, and make a steamboat tour on the Wannsee. Yeah. Or in Wannsee, when the weather is like this, it isn't worth to go out dark and raw and stormy weather and water. But if you prefer to do a steamboat tour, make the tour through the city. Through the channels of the city. That is very interesting. Sähköteknisen yhdistyksen puitteissa ja halutaan jatkaa tämmöistä yhteistyötä. Ja samalla kun tässä oli aikaisemmin puhetta, niin halutaan kiittää siitä, että todella Siemenshän on yksi vanhimpia, täällä Euroopan puolella vanhimpia sähköntaitajia ja että Siemensiltä olemme saaneet varmaan tämän sähkötaiden alkeet, mitä ollaan saatu myös Suomeen, että siinä mielessä
kiitokset heille. Meillä on se Napamaa siellä. Välttämättä tiedän, että Mainius Rainen. Antaja Samuelsson och Finlandsson sida sain siellä Eli alles gut för Sines. Ja. Flughafen, also noch eins, vielen Dank. Eikö alas? Alas, joo. Pitkät alas. Noin. No niin. Sen verran, että lähdettiin isännyisen puolelle. Niin, mutta tää saa ottaa joku muu sitten. Kuski. Voitko minä? Joo. No niin, Matti tulee mukaan. Ja ykkäs ottaa noin. Tänne taas oikein. Joo, niin päin just. Näkyy pimeetä. Joo, alareuna on pimeä. Alareuna on omme. Se on orkesterin johtaja, kattokaa se antoi just tulla. No niin. Mikä se oli se sana, hei, mikä? Siinä. Älkää housukostit vielä yhdessä. Osa me on kyllä tästä nostaa, että meillä on vanhat patterit perustelun. Tapahtuiko mitään? Kuunnapa huippumesto. Tekniikka pitää jälleen. No tonne. Japanilaiset kamerat, joo. Sarjakuva. Fine. Jaa. Kiitos, kiitos. Ottakaa oma. Lauri on sitten tuolla erittäin korkeassa tornissa. Mikä lienee torni? Otetaan pikkasen tuonne alaspäin. Leikkiauto pörrää siellä. Sneppisampi. Super, riittää sitä kameralla. Paras paikka. Ettei kukaan murtaa. Talvilainen vaan täällä pitää perustaa, sinne ei tarvii isoja pitaroita kuule pihalle. No kuvat. Täytyy mennä tsiikaan, kun kasvakseen tulee monta jonoa.
Siinä jätkät repii muuria. Ottakaa pojat hei muuria tässä. Ei tää ei oo jätkä, tää on Koskisen Ola. Täällä toinen. Kivi. Tämä mitä Ola otti, niin se ei ole mikään aito, se ei ole edes ostettu, siitä ei ole maksettu rahaakaan. Joo. Toi on vähän sen tapaisia kuin mikä oli sodan aikana, kun tuli Suomeen. Se on pakoauto. Ei, joku pakoauto. Tämä on ilmeisesti jonkunlainen muurikahvila. Mikähän on Paul? Jostain tuommoisia näköisiä on alkaa. Mä uskon, että me ollaan siirretty tähän. No, pankkiin me vedetään. Eikö siihen jätetty? Katso, se on väli on. Otaksä vielä pikkuisen? En mä. Tää olisi tässä nyt sitten. Se tuntuu, mun pitäisi pikkasen rupesi negatiivisesti janottaa näissä. Ai negatiivinen, joo. Joo. Puhukapat vapautuneesti vaan, ei tarvii on uudestaan. semmonen paikka, se oli se... Missä se oli se pubi tuoletti tuolla, kun tultiin matkaparalla? Sinne olisi melkein. Se. Mikä tässä, niinku tämä Kari siellä takapenkillä. Piti tarkkaan laskea sisään ja ulos joka kerta. Joo. Ei vaan tuu 2 kertaa samaa. Just joo. Menee sekaisin. Kyllä varmaan, joo. Nyt voi tulla kysymyksiä tuosta tekijänoikeudesta, mitä ruvetaan niinku... Tässä on kilpaileva kollega virittelee juuri kameraansa. Virittelee juttua. Mitähän helvettiä sieltä oikein näkyy? Pitää vähän semmoinen niin ottaa mitään varaa. Joo. En tarvita sulle juuri, että panepä suotta sitten niin käteen. Otat melkkokrypät. Paneen käteen siihen hetki. Mä lähden karkuun semmoista. Se on vähän aina kaksimielistä. Niin, et siis se toaletti nyt minäkin käsin. Aha. Se adapteri, kun siellä pakkaus semmentää sen paremmin. Muistako? Sitä pistää. Eihän se mennyt edes kiinni ja minä en sitten helvetti. Kuulet mä huomasin, että siihen adapterihan tarvii pariston myötä. Se toimii sähköllä. Se on automaattisesti sen jälkeen, kun sitten mä huomasin, että siellä on semmoinen paristopotelo ja sitten se paristo pistetään pikkukaset, niin sitten se vasta sulkeutuu automaattisesti. Ja... On se aika lohdullista tietää, että eikö se ole yleinen vika? Mutta ne on niin hirveitä ne käsivoimat.
ota sillä puolella olisi tekemistä, just tämä elektroniikkapuolen käyttö. Mä sanon, että pelkät, se on sotkettu sinne, mitä ihmiset tarvii, 95%, niin se on siellä pieninä päivinä. Se on tosi. Ja noin kokoinen se ohjain, kun on niin 3-4 nappulaa tarvii. Tulee noita lamppuja. Joo, näin edes on kanssa viittinyt opetella niitä, että mitä. Se on ihan mieltä, se kaikenlaista kerrotaan siellä, ja kun yrität ihan sitä normaalia, mäkin aika harvoista sitä kuitenkin käytän ja tahtoo unohtaa. Etkö rupee taas, että se oli tuolla, mitä se oli tuolla, pieni pätkä. Nyt alkaa se 10 000 kierto. Rytty. Huiskuta vähän. Tuuleta. Tää vias Eiku. No nyt palaa. Noin. Suomi. Tulee sieltä muitakin rohkeita. Tässä molemmin puolella. Tuollakin Karhumäki. Meillä on aina katso nimi, maan nimi perässä. Siellä on Finland. paini. Este. Iso-Hollo, Finland. Hei, onko se yleisurheilutoimi, mikä tuolla ylhäällä tuolla? Joo. Mennään ja sitten on kraula. Onko se yleisurheilutoimi? On leistäsletik. Se on yleisurheilu ja sitten on se laji. Joo, Just laji. Niin Uimapuoli on ollut vähän heikolla, kyllä pitäisi laskea sievinne irti näköjään. Hökkä. Sormet on sen No joo, hei, joo tossa. Pitää taakse. Viekää tuhkan pesästä, mutta ei ole vielä. Niin alas noin. Lyhyt tähän näin. Jokki on jo tiessä. Jos kellään sykkäriä panee ompia tulee näkyy. Tähän näin. Riittävän vanha, niin ei pääsekään Siihen eteen taas. No nyt sit mä haluan, että kaikki saa. Pitkä taakse. Pitkä taakse. Joku varpusparvi. Mitä sinä teet siinä vielä? Matti, hei. Matti. Lisä. Pistä vaan jono. Tämähän on helppo. Pekka, hyvä jono. Pistä toisin yli. Mutta kato, tietää millä on otettu. Ei millä on otettu, niin ne kaikki. No niin, voi niinkin tehdä, jotta pois. Tässä on sellainen harava, niin löisi verralla kaikkia. Vaiskai. Viisasti. Vai? Sekundaa, se oli tuolla. Ravatte. Siinä on 10 kuvaa osa, missä on. Toi toveri Neuvostoliittolaisen veri. Eikö Masse ollut joskus verinyt tämmöisen? Siinä jotain raitoja oli tämmöisiä väriä. Niillä oli se niin voimakas se värisilmä johonkin suuntaan. Ei, mutta eikö me käydä katsomassa sitä alhaalta? Jos siellä on porukkaa, niin sitä osa rupeaa jo häipymään. Mutta kyllä tää sinänsä on valtava luksus, kun Teri on juttu, kun pikkasen ajas lavuaariin se tipahtaa. Jaha. Miller knew they just rolled it off.
Ja, ja.